Ok, sit sinä äkkiä kykkimään sinne vitu teleporttiin. Kykkii. No kun ampuu siellä, ne on jo siellä. Ne ampuu. Ne on jo siellä. I don't care. Ok, ootteks te valmiin siihen puolelle? N, Y, T, nyt! Now we are cooking. Now we are not cooking. Oho. Eikä. Odin! Tää on paras varmaan tähän mappiin, kun se kykittää tää ase. Ei hattu vielä ketään. Too slow. Down and out. Niitä kykki siellä kaksi. Boring. Vittu mun ase vietiin samalla sekunnilla kun hyppäsit teleporttiin. Ruut. Ei siitä voi ampua läpi ruusu. Toi yksi ampuu, niin mä luulin et siitä voi. Jes, mä sain yhdeltä. Hei, ei oo reilua kahdella Odinilla ampuu yhtä ihmistä. Mitä hemmetti? 140 damagea, onko se tosissas? Ei, taas 140 damagea! 2 kertaa 140 damagea, onko se tosissas? Bulldog on niin paskaa se. Joku pelasti, mutta se oli ruutu. Ne kaikki tulee sieltä. Hei, tää on niin paskaa se, meiltä on... Ei osaa kukaan. Koira. Mulla on stinkeri. Mulla on haisuli. Eri, soldier. Yes. No hei, come on! 103 damage. Voi vittu, niillä on marsalit. Mä en saanut sitä helttiä. Vaan reikä, toi pelasti ton. Ei! Voi reikä.
kun mä vaan... Niin. Apua! Se olikin ne tyyppejä. Oi vittu, ne johtaa meitä paljon. Seiso on jonkun korkean jutun päällä. Jutun päällä, okay. Ei näin. Oi vittu, kyllä se silti. Ja sit kun te kuulette, että alkaa räjähtää, meillä on ihan hyvät aseet noita puukkoja vastaan. No, tää Marcel on tosi hyvä siihen. Ei, kun mulla tiedän sen. Tai mikä tää frenzi tässä pelissä. Mennään yhdessä. Sanoin, tää on hyvä ase tää. Ai no, takaa tulee. Tääkin on hyvä se tää. Nyt mua puukka, Noniin, me kuollaan yhdestä. Tai hävitään yhdestä tosta. Toi hävis. Jes, mulla oli niitä tappoja. No, mulla oli varmaan 4 tappoa tai jotain. Mulla oli 7. Ei tullu lumipalloa. Vähän lame. Ei tullu, ei. Mennäänkö me Spycuraso? Mä vaan laitoinko sille Keekolle viesti? Laitoin, mutta se ei vastannut mitään. Tietenkään mä laittaisin siellä pappos viesti. Oho, mulla on vielä.